Morjens, se olisi taas Apassilan asiaa. Vuonna 1998 valmistui semmonen elokuva kuin Legionnaire, eli legionialainen. Ja kyseisen leffan ohjasi semmonen mies kuin Peter MacDonald. Kyllä, kyllä, sama mies, joka ohjasi Rambo kolmosen. Eletään 1925 vuotta ja ollaan Ranskassa Marseillessa. Ja Alain Lefavre-niminen tyyppi, eli tämä Van Damme, on erään sellaisen rikollisjoukon semmoinen nyrkkeliä jätkä. Hän niinku tekee sille porukalle massia, mutta samalla hänellä on semmoinen pieni salaisuus. Hänellä on rikollispomon vaimon kanssa jonkinnäköinen suhde. Hän sitten saa tehtäväksen daivata, eli hävitä tahallaan yhden ottelun. Hän ei siihen suostu, vaan tyrmää sen vastustajansa ja sen jälkeen karkaa. Tavoitteena on karata sitten pomon vaimon kanssa New Yorkiin tai Yhdysvaltoihin ylipäätänsä. No, kaikkihan menee vituiksi. Se vaimo otetaan, tai siis sen rikollispomon muija otetaan siinä kiinni. Ja Alain lähtee karkuun ja ainoa paikka, mihin hän pääsee karkuun, hänet on hyvin sumputettu, on ne legionan joukkojen semmoinen värväyskasarmi tai joku vastaava. Ja hän menee sinne ja hän sitten liittyy sinne ja mun puolesta juonto on turhaa jatkaa, koska painopiste siirtyy tuohon legionan joukkoihin ja sitten kaikkea, mitä se legionan joukko pitää sisällään, kaikki arvot ja bla bla bla. Sitten näytetään, miten Dammen hahmo alkaa tuossa pikkuhiljaa kasvamaan. Ja no totta kai sitten menneisyys jossain kohtaa löytyy edestä. Ei puhuta juonesta enempää, puhutaan elokuvasta. Täytyy kyllä ihan oikeasti sanoa. Tää tuli mulle ihan puskista. Mä oon tän nähnyt kyllä, ei oo mitään semmoista, mutta mä oon aina pitänyt tätä vähän silleen, että johonkin tonne kakkoskastiin heittää, että katso sitten joskus, jos kiinnostaa. Mutta olin todella yllättynyt, että tää oli näinkin hyvä. Tää oli hienosti, mun mielestä tässä oli, siis tää oli hienosti puvustettu, tää oli hienosti lavastettu. Sitten kun mentiin itse sinne aavikolle, niin sä tunsit sen saatanan lämmön siellä. Mulla teki pahaa niiden tyyppien puolesta. Se oli uskottavaa meininkiä. Damme oli oikeasti tosi hyvä tässä. Mutta vähän liian perusleffa sit kuitenkin. Toimintakohtaukset oli oikeasti hyviä. Siellä oli ne aavikkotappelukohtaukset oli siististi tehty. Ja muun muassa ne arabit, niin niissä nähtiin sitten, että miten erilaisia sotataktiikoita noilla oli. Että kun ne oli sellaisessa sumpussa siellä aavikolla näin, niin ne arabit oli hyvin, kun se yövahti käveli siinä, niin se näki, että se oli ympäröity semmoisilla nuotioilla. Että ne ei olisi voinut mitenkään karata noilta arabeilta sieltä. Ja tappelut oli verisiä, toimintakohtaukset oli verisiä, joten tähtiä mä lyön tälle 3,5. No, sanotaanko näin, että mä annoin tälle esimerkiksi enemmän kuin Rambo kolmoselle. Mä tykkäsin paljon enemmän tästä kuin Rambo kolmosesta. Miksi mä sanoin Rambo kolmosen, koska Peter MacDonald ei ohjannut Rambo kolmosen. Ja sen takia mä halusin näitä vähän verrata keskenään, ja mun mielestä toi kuvausmiljöö oli aika pitkälti samannäköistä, mitä oli Rambo kolmosessa. Erotuksena vaan se, että tää elokuva oli vitusti paremmin tehty. Vuonna 1999 valmistuu semmonen elokuva kuin Universal Soldier to Return, tai Suomessa paremmin tunnettu täydellisen sotilaan paluu. Mun on tää Suomi Blu-ray tässä. Ohjauksesta vastaa semmonen mies kuin Mick Rogers. Itselleni ei sanonut mitään, mutta kun kävi vähän pläräämässä IMDb:tä, niin kyseessä on jonkin näkynyt stunttilegenda. Tekee ilmeisesti, suunnittelee stunttikohtauksia ja räjähdyksiä ja bla bla bla. Ja saanut sit tilaisuuden nyt ilmeisesti
ohjata ensimmäisen kerran jotain isoa. Damme edelleen näyttelee tätä Lukkia, joka on edelleen tolle, onks tää nyt Unisol vai mikä tää lafkan nimi on, niin se on silleen hommissa edelleen ja tää koko Unisol-projekti voi hyvin. Van Damme on jonkinnäköinen testaaja tässä, se on semmonen supersotilas, joka ottaa maksimin irti noista sotilaista, joita tossa on, ja eipä siinä kauan mee, ne on kehittämässä semmoista päätietokonetta, jolla ne pystyy kaikkia noita sotilaita hallitsemaan paremmin, ja sen tietokoneen nimestä tulee Seth. No eipä siinä saatana kauan mee, kun toi Seth ottaa sen vallan siellä ja pistää ne sotilat sekaisin päästään, ja nehän alkaa sitten hyökkäämään ihmisten kimppuun. Ja pian sitten Seth saa myöskin ihmisen ulkomuodon, kun se tietokone laittaa itteensä siirtää Michael J. Whitein esittämään hahmoon. No huhhuh, olipas huono elokuva. Ei, mä en tiedä, niinku... Tässä leffassa oli ihan vitun iso budjetti, ymmärtääkseni $75 miljoonaa, joka helvetin iso. Mun mielestä se vaan näytti $75 miljoonalta näyttävältä TV-elokuvalta. Elokuvassa oli, okei, sanotaan näin, että niinku itse, siis nää jotkut takaajokohtaukset oli ihan ok ja tällaisia näin. Ja siis tuntit on ihan jees. Kuten näkee, mies on varmasti tunttiohjaaja ja tässä oli tosi paljon meidän sellaisia näyttäviä stuntteja. Väkivalta ei ollut moksiskaan. Mun mielestä väkivaltaa oli, mutta se ei ollut näyttävä, se oli pehmosta. Näyttelijät oli huonoja. Van Dammekin oli tosi huono, se oli vitun ärsyttävä. Van Damme oli ihan sika ärsyttävä. Mun mielestä sillä ei ollut mitään tekemistä sen vanhan Lukin kanssa. Ja mä niinku ihmettelen, että niinku, eikö nyt vittu saanut niinku millään tavalla parempaa ohjaajaa tänne, joka olisi niinku pikkasen enemmän tehnyt töitä, tiedätkö, että on sen kanssa, että olisi vaikka ottanut vähän enemmän selvää, mihin se perustui se ensimmäisen osan viehättävyys ja hyvyys. Se on kaikki se puuttuu tästä. Tässä ei ole verikohtauksia, vaan ja ainoaksi. Siis, okei, tässä näytteli myös semmoinen jätkä kuin Bill Goldberg, jos et tiedä kuka hän on, niin hän on wrestling-ukko, joka on aivan varmasti otettu tähän sen takia, että wrestling oli siihen aikaan todella isossa huudossa, ja etenkin Bill Goldberg oli erittäin erittäin suosittu hahmo siellä, niin aivan varmasti on otettu sen takia, että niin kuin saadaan mahdollisimman paljon rahaa. Silti jätetty niin kuin kaikki semmoinen hyvä pois tästä. No, mitäs muuta paskaa tässä? No, nu-metalli raikaa alusta loppuun. Joka toimintakohtauksessa soi nu-metalli. Onhan tähän tietenkin Megadettiäkin saatu, mutta kun vähänkin jakso googlettaa, niin se Crush on biisi. Niin sehän on Bill Goldbergin sisääntulobiisi wrestlingissä, ja joka tuntui sitten toisaalta taas ihan luonnolliselta, että ne on tässä. Muistan kyllä aikanaan, kun tää tuli, tää Megadetti soi ihan joka paikassa. Ihan joka paikassa, mun mielestä se soi jopa MTV-läkin, ja tätä muistakseni mainostettiin kanssa ihan vitusti, mutta elokuvahan floppasi todella pahasti. Semmoinenkin tieto vielä, että tää taitaa olla viimeisin Van Dammen oma leffa, jos ei nyt lasketa Expendables 2 mukaan, joka oli Suomessa elokuvateattereissa. Sen jälkeen Van Damme ei enää kauheasti ole näkynyt. Ja kyllä, jos leffat ovat kerran tätä luokkaa, niin en enää ihmettele. Mitäs muuta? No, mä sivuaamuista jo sanoin, Michael J. White oli tässä. Vittu, sulla on tämmönenkin porukka, joka on vitun taitavaa. Michael J. White on meina todella taitava action-tähti, niin olis nyt käyttänyt häntäkin vähän enemmän. Tässä oli niin hengettömiä nämä tappelukohtaukset. Mä en oikein... Sitten Bill Goldberg. Jätkään iso kuin mikäkin. Yksi vitun lihalaiva. Ja siitä ei saatu sen uhkaavampaa, mitä se oli tässä. Joten en mä sano tästä sen kummempaa. Tähtiä tälle tulee 1.5 kappaletta.
Harkitsin jopa ykköstä, mutta tässä oli nyt sentään. Tässä oli kyllä tosi paljon räjähdyksiä tälleen, mutta ja täytyy kyllä nostaa hattua kuitenkin siitä, että nämä stuntit, mitä tässä oli näyttäviä, mutta kuten sanottua, niin ei voi olla yhden asian varassa, stuntien varassa, että mikään leffa ei voi kulkea. Tässä pitää, leffassa pitää olla aina vähän muutakin, mutta tässä ei valitettavasti muuta ollut, joten 1,5 on maksimi, mitä tälle saa. Vuonna 1999 valmistui sellainen elokuva kuin Inferno, jonka ohjasi semmonen mies kuin John C. Avildsen. Hän on ohjannut muun muassa Rocky 1, Rocky 5 ja myöskin Karate Kidin. Joten mies on päässyt tekemään vähän sellaisia suhteellisen, sanotaan näin, että ei varmaan siinä tilanteessa, kun sä työn otit itsellesi, arvannut, että mitä on tulossa. Van Damme esitti, oliko se Eddie Lomax nimistä heijää, joka eksyy aavikolla vähän kännissä, varmaan myöskin aineissa. Hän on menossa tapaamaan ystävänsä Johnny Sixtosia. No, selvästi hän Van Dammella on varmasti myöskin mielenterveysongelmia tuossa. Sinne ilmestyy kolme miestä sitten, jotka varastavat hänen pyörän, moottoripyörän, ja jättävät tuonne aavikolle kuolemaan. Ja no ei siinä kauaa mene, kun toi Dammen hahmo siitä heräilee. Tai hän päätyy jotenkin tonne semmoisen lähikylään, missä nämä kolme veijaria sitten asustelee. Heillä on sellainen eräänlainen rikollisporukka. He tuo huumeita maahan. Ja siellä kylässä pyörii myöskin tommonen toinen rikollisposse. Ja tämä Van Damme sitten alkaa vähän säätämään niiden välillä, että saadaan vähän skismaa keskenään. Ja samalla hän sitten käy kostamassa niille mulkuille, jotka hänen pyöränsä varasti. Mä oon aina pitänyt tätä yhden tähden leffana, mutta nyt on taas tapahtunut jotain. Mä oon alkanut jotain ymmärtämään ihan eri tavalla. Tämä itse asiassa oli oikeasti tosi hauska leffa. Tässä tehdään vähän pilkkaa junteista. Nämä juntit on oikeasti, nämä on jopa ihan sympaattisia, nämä on ihan hauskoja veijareita. Nämä itse asukkaat, jotka siellä kylässä asustelee, niin nämä on ihan kurkkoa myötä meinaa näitä rikollisia täynnä. Niin ne on hyviä, kun ne vähän kannustaa Ediä tekemään kaikkea siellä. Niin mitäs muuta? Ketä muita tässä näytteli? No tässä näytteli Johnny Sixtosia ja näytteli Danny Trejo. Ja nämä on Van Dammen kanssa ilmeisesti oikeasti todella hyviä ystäviä, sen verran mä olin ymmärtänyt, että hän oli pienessä osassa, saatte itse päättää, oliko se mielikuvitus kaveri vai mitä se oli, saatte itse päättää. Sitten tässä näytteli Pat Morita, näytteli sellaista jubalia, jota kaikki pitää vähän niin kuin hulluna, kun hän on 3 vuotta odottanut, että hänen vaimo tulee bussilla takaisin. Ja sitten tässä näytteli tietenkin Dr. Kickless, eli Larry Drake. Hieno mies, hienoja rooleja löytyy. Hän näyttelee tässä rikollispomoa Ramseyta. Ja näytteli hienosti. Ei ole mitään. Mun mielestä tää on kaikki. Tässä on näytelty vähän yli, mutta ihan syystä mun puolesta saatte. Tässä leffassa saa näytellä yli. Tää on, sanotaan näin, että tää on, mulle tää oli niinku toimintakomedia. Missään vaiheessa en ottanut kyseistä leffaa vakavissaan, mutta viihdyin tämän parissa tosi paljon. Mä muistan, kun mä tämän edellisen kerran näin, niin mä olin sitä mieltä, että mä en tätä koskaan kato enää uudestaan, koska yhden tähän, enempää en, mutta kuten mä sanoin, tää leffa, tää oli jotenkin ihan täysin eri kokemus. mä pidin tästä ihan alusta loppuun.
Tämä juonihan oli totta kai vähän niin kuin Yojimbo, eri Kurosawan Yojimbo, niin tämä on vähän niin kuin Van Dammen näkemys siitä. Ja mitä muita leffoja, jotka ovat samanlaisia, Last Man Standing muun muassa. Ei kai tästä leffasta sen kummemmin tarvi mitään muuta sanoa kuin, että sellaiset vanhat äijät sanoi siellä hauskasti siinä, että I bet he's gonna get some pussy. Se oli ihan vitu hauska kommentti, mä nauroin vielä seuraavana päivänäkin sille. Ja varmasti semmoinen one-lineri, mikä jää mulle mieleen. Joten mä lyön tälle tähdekehiin. Tähtiä tälle tulee tasan 3 kappaletta. Helpot 3 olisin voinut antaa enemmänkin, mutta jos nyt otetaan selvää, että oliks tää vaan mun jotain päävikaa, että miksi mä tästä leffasta pidin. Seuraavaksi hän alkaa tulemaan Dammelta taas vähän parempia leffoja, joten me sitten nähdään, että oliko päävikaa vai ei. Siirrytään seuraavaan leffaan, joka on 2001 vuonna valmistunut The Order, jonka on ohjannut semmoinen mies kuin Shelton Lettich. Kyllä, kyllä. Sama mies, joka ohjasi Double Impactin ja Lionheartin. Ja eräänlainen Van Dammen hoviohjaaja kyseessä siis. Ei mitään, me käydään juonen kimppuun. Van Damme esittää sellaista hahmoa kuin Rudy Kaufmeier. Ja hän on semmoinen eräänlainen taidevaras. Varastelee kaiken maailman museokoruja, museotavaraa. YMS. No, sen keikan aikana siellä kaupungissa, kun hänellä on keikka, niin hän sitten käy sitten samalla tapaan faijaansa, jolla oli todella todella tärkeitä asiaa, mutta kun Rudi oli niin itteensä täynnä oleva munapää, niin sen faija vähän niin kuin katoo. Hän viimeinen viesti on Israelista, ja Rudi sitten päättää, että okei, itsekeskeisyys saa riittää, ja hän lähtee sinne Israeliin etsimään faijaansa. Mun puolesta juonta on turha jatkaa, tai no, sanotaan näin, että siellä on semmoinen uskonlahko mukana siinä hommassa. Puhutaan nyt itse elokuvasta sitten. Vittu, tiiäksä, tää leffa lähti. Mä en muista vuosiin noin helvetin hyvä skorea. Siis alkumusiikkia, se lähtee ihan helvetin hienosti. Mulla oli vittu sellainen korvamato, että se nosti sen saman tien 5 tähteen. Ja mä olin, että ei jumalauta, miten mä oon missannut tämmöset musiikit. No, sitten kun se itse elokuva lähtee, niin se on aika pian on selvää, että tää on semmonen veijaritarina, semmonen varastarina. Tämä ei ole niin väkivaltainen, tässä on huumoria paljon. Ei haittaa. Mutta mitä pitemmällä sitten alettiin menemään, mun mielestä tuntuu, että sen typerämmäksi huumori muuttuu, sen typerämmäksi ne hahmot muuttuu, sen typerämmäksi se elokuva muuttuu, ja se laski se arvosana. Ja sitten siinä alkoi käymään jopa niin, että se skore alkoi olla melkein se ainoa, minkä takia tätä kattoo. No, ei vaiska. Kyllähän tässä on itse asiassa paljonkin juttuja, mistä mä pidin. Mutta kuten mä sanoin, että mitä pitemmällä mennään, sen huonommaksi elokuva muuttuu. Jotenkin tuntuu, että se karkaa vähän ohjaajalta käsistä. Että se on lähtenyt, se ei ole ihan varmaa, kumpaa se tekee. Tekeekö se komediaa vai toimintaelokuvaa? Ja sitten kun tuossa oli kuitenkin sen verran väkivaltaisia kohtauksia, että tämä ei ole ihan lapsillekaan suunnattu. Että tämä oli vähän silleen, että jos tätä pitäisi verrata johonkin elokuvaan, niin mä vertaisin tämmöisen elokuvan kuin Jackie Chanin Armor of Godiin. Tässä oli todella, todella, todella paljon samoja elementtejä. Sama kuin Armor of Godissa, niin Armor of Godissakin oli oikeasti aika brutaalia väkivaltaa ja semmoista tosi graafistakin läppää. Ja tässä oli vähän tätä samaa, että tätä vähän jopa katoin, että kyllä on jossain kohtaa jopa aika armottomasti menty apinoimaan Armor of Godia tässä ja Jackie Chania, etenkin huumorin kohdalla. No, mitäs muuta tässä oli? Puhutaan sitten hahmoista. Millainen Damme oli? No, Damme oli hyvä. Tai
Tilanne oli ok. Hyvä tai loistava hän ei missään nimessä ollut. Hän on, ne on niitä muita elokuvia sitten. Että paikoin ärsyttävä, mutta kyllä vaan Damme tästä selviää. Se jotenkin näkee, että Damme on vähän ollut jopa innoissa, että vittu jees, mä saan tehdä nyt tämän veijarileffan. Koska tää oli oikeasti mun mielestä ensimmäinen semmonen todella erilainen elokuva Van Dammella tässä. Tai Van Damme on tossa todella eri, tai siis tää leffa on niin erilainen. Vittu mä sekoilen. No, mitäs muita hahmoja tässä näyttelee? Muun muassa Charlton Heston näyttelee tässä. Ja tää taitaa olla viimeisin elokuva, missä hän on koskaan näytellyt. On hän sitten teatterissa ollut sen jälkeen. Hän näytteli professor Finleytä tässä, joka on niin kuin Van Dammen isän kavereita. Sitten tässä näytteli Brian Thompson, joka oli Lionheartissakin. Se jätkä, joka on ihan kirveellä veistetty. Muun muassa Cobrassa pääpahiksena. Hän oli tässä semmonen päämunkki, joka oli mun mielestä se oli aika hauska rooli ja se näytteli jo tosi hyvin sitä ja mun mielestä sillä oli tosi hauska rooli. Vähän jopa varasti loppusoun siinä. Ja sitten tässä näytteli myöskin Oscar-ehdokas Ben Cross, joka näytteli tutkija Penneriä tässä, sellaista Israelissa sitten semmoinen poliisi, joka vähän niin kuin yritti etsiä hänen Van Dammen isää siinä. Okei, mitäs muuta tarvis sanoa? Toimintakohtaukset ihan ok. Muutama ihan päteväkin tappelukohtaus. Etenkin se tappelukohtaus, missä se suihkulähteellä tappeli. Se oli hyvä tappelu. Sitten tässä oli muun muassa muutama semmonen ihan ok autolla takaajokohtauskin, joka silleen, mutta tää leffa on jo sillään pikkasen hengetön, joten koitetaan tällä nyt jotain arvosanoja sitten keksiä. Tää ei oo silleen mikään varsinainen toimintaelokuva, mun mielestä tää on enemmänkin seikkailuelokuva, vähän Indiana Jones henkeä, mutta lähin esimerkki nyt on mun mielestä kuitenkin Armor of God. Joten annetaan nyt ne tähdet, niin päästään eteenpäin. Tähtiä tälle tulee 2,5 kappaletta. Yhdessä vaiheessa käytiin jopa 2, mutta kun toi alkuskore on oikeasti niin loistava. Ja tässä oli muutama semmonen todella pätevä tappelukohtaus. Ja mä muutenkin rakastan seikkailuelokuvia, etenkin jos ne vois olla myöskin sellaisia, että etenkin tämän tyylisiä seikkailuelokuvia, vaikka ei tää ollutkaan niistä onnistuneimmista päästä. Joten ei tässä mitään. Käyppä sinä tilaamassa Videospace-kanava itsellesi YouTubesta tai käy peukuttamassa Videospacea Facebookissa. Siellä on semmoinen alaosio kuin Videosäkki. Liity sinne, niin sieltä löytyy kaikki Videospace-materiaali. Kiitos teille. Me nähdään hyvin pian. Morjes!